Vasen hiras 3. Oikea hiras, kirraa pitkä. 3 oikea hiras. 2 vasen hiras. 100. Oikea eri kirraa kooksi pitkä. 150. Oikea eri kirraa puomi. Vasen täysyli nypyn 120. Joo. Merkki vasen hiras. Jatkaa oikea K. Oikein nopea, pirun pitkä. 8. Vasen hiras. Heti oikein hiras takapiikki. Jatkuu vasen hiras takapiikki leveä. 2 oikein nopea kaide. Oikein vasen oikein. Aukee 2,5. Vetoja. Ei pidä yhtään. Oikee K-hevosen kenkä, pirun pitkä 200. Näin menee hyvin. Hienosti. Merkkijarru 2 oikee K. 2 vasen hiras takapiikki tilaa. 2 vasen hiras takapiikki tilaa. Hienosti. Vasen täys, miinus, aukee. 2,5. Vasen K, pirun pitkä, hevosen kenkä. Menee, hyvin menee. Merkki, oikea vasen eri. Nyppysido. 100 vasen K, pirun pitkä. 5 vasen nopea yli nypyn. 2 oikea hiras takapiikki. Jatkuu vasen hiras takapiikki. 1 oikea hiras. 8 ylös oikea eri kirraa yli nypyn 5. Nyppyjarru 1 oikein